Heipä hei ja tervetuloa rattitutoriaalin osa kakkoseen. Eli tässä jaksossa olisi tarkoitus käydä läpi, miten me saadaan tuo 3PG-passatin ratti asennettua tähän meikäläisen MK3-golfiin. Mutta ennen sitä käydään vähän läpi, miksi ei ole tullut videota pitkään aikaan. Johtunee siitä, että talvi on tulossa ja se vaatii pikkusen järjestelyjä, niin siihen on mennyt jonkun verran aikaa, sitten on ollut ylimääräisiä muita kiireitä. Plus, että me on yrittänyt tässä hommata itselle lisää varastotilaa ja onnistunutkin siinä. Eli kaikki nämä ylimääräinen säilytyksessä oleva tavara, mitä täällä nyt on, jotka häiritsee jo tätä, tavallaan tätä tallityöskentelyä, niin saa lähteä sinne tästä. Ja siihen nyt menee varmaan jonkun verran aikaa, mutta tämä rattihomma pystytään ihan hyvin vielä tekemään tässä. Ja tosiaan TT on nyt myyty. Se lähti tästä pari päivää sitten uudelle omistajalle. Ja toivottavasti uusi omistaja on siihen tyytyväinen ja kaikki pelaa siinä vehkeessä niin kuin pitää. Mutta ei siitä sen enempää. Lähdetään katselemaan, saadaanko me tuo ratti asennettua tähän vai ei. Pumppu huutaa, mutta sille nyt ei voi mitään. Eli ensimmäinen vaihe meillä on se, että me otetaan akun miinuskenkä irti, kun laitetaan nyt airbagien kanssa hommaamaan, niin ei läsä ainakaan silmille tuo, ja luultavasti vältetään virhekoodeitakin. Eli ei tarvitse välttämättä kuitata sitten virhekoodeja. Airbagi lähtee tästä sillä lailla, että täällä on yksi vitoskuusiokolo, pultti on tuolla, toisella puolella on samanlainen, ne otetaan irti. Tämä lähtee sen jälkeen pois. Johto on kiinni tuommoisessa liittimessä, tuommoinen johto, ja se lähtee tuosta, kun vääntää vaikka meisselillä nätisti pois. Sitten meillä on 2/4 hylsy, tartetaan tuohon ja ajetaan se pulttikonnella vaikka siitä pois. Voi ajaa myös, tai siis voi ottaa myös normaalilla avaimellakin pois, mutta tällä se on helppo. Ei tarvitse kuin noin, niin se lähtee irti. Sitten vaan pannaan pulttitalteen eikä mutteritalteen. Täällä on liiti alla. Me on ottanut tämän suojan pois tästä, tämän ratin taustan pois. Se on helpompi ottaa tämä liiti irti. Tämä irti ja sen jälkeen vanha ratti meillä lähtee pois. Mitä me tästä ratista nyt tarvitaan talteen on tämä keskiö täältä, eli mikä viepii tuon APS-signaalin ja tyytin signaalin tuonne eteen käsin. Eli tämä tarvitaan ottaa irti tuosta ja se on muistaakseni, tai ainakin näyttää olevan torksi 20-sillä kiinni, eli haetaanpa semmonen auai nyt seuraavaksi. No niin, ja torksi 20-sillä otetaan sitten nuo auki tuolta. Noin, sitten on tuo, me tarvitaan kans varmaan talteen. Se on T10, eli torksi 10. Tämä on sekin talteen. Sitten tuosta tyytinjohto irti. Noin. Ja sen jälkeen tämä keskiö pitäisi lähteä täältä nätisti pois. Sitten meillä on uusi ratti, josta meidän pitää ottaa tämä keskiö pois. Se on tämmöisellä 3 ruuvilla kiinni. Vähän niin kuin tuo oli tuo tämä keskiö tuossa toisessa ratissa kiinni. Eli mietin, että onko tämä joku tärinävaimen vai mikä tämä on olemassa. Mutta otan tämä pois. Pannaan se nyt sivuun ainakin tähän vähäksi aikaa. Ja sitten meidän pitäisi alkaa suunnittelemaan noita reijan porauksia. Eli tämä periaatteessa tarvitsee tämä keskiö tuohon yhden uuden reijän ja varmaan tuohon kans uuden reijän, jos haluaa, että tämä johto tulee tuosta suoraan läpi.
Tehdään nyt ensiksi sillä, että me tehdään tästä nyt jonkunlaisen sapluunan. Tästä. Että me saan tältä puolelta sen sitten porata läpi. Tuo reikä on minun käsityksen mukaan tai minun mittailujen mukaan samassa kohtaa, mitä se on tuossa vanhassakin ratissa. Eli me lähdetään tuon pohjalta nyt rakentamaan tätä systeemiä. Nämä ylimmäiset reijät, ne on pikkusen liian alhaalla, mitä tämän keskiön reijät. Mutta gameplani on se, että me tehdään tästä nyt jonkunlaisen sapluunan, minkälaiset reijät, ja katson tuosta ratista, minkälaiset reijät me tarvitsee ja mihin kohtiin, ja porraan ne tähän rattiin uudestaan. Me mittaa vielä tuon, että tuo varmasti samassa kohtaa, kun se on tuossa. Parin sapluunan yrityksen jälkeen me päätin hylätä sen homman, ja löin vain yksinkertaisesti tuolta M4-pultin läpi, ja mallasin tämän nyt suhtko tähän kohille, että tuo reikä tuli tuohon kiinni, ja siinä vaiheessa huomasin, että tämäkin vaatii pikkusen tuosta sitten jyrsimistä, koska tässä ratissa se on näköjään jyrsitty kans suoraksi, niin täytyy siitä nyt ottaa kans sitten palaa pois, mutta tällä sai nyt merkattua sen, että mihinkä tuo punainen tappi tulee, niin se on tossa kohdissa suunnilleen. Eli porataan siihen nyt ensimmäisenä reikä, niin me saadaan menemään tuo punainen tappi uppoamaan kuitenkin tuonne ratin sisälle, niin päässään mittailemaan nuo. Ja nämä periaatteessa näkyy jo tuolta, kun ne katsoo nätisti. Näitä pitää pikkusen vettää tavallaan ylöskäsin ja tänne käsin. Ihan muutaman millin verran, niin sitten ne passaa siihen. Mutta minä nyt porraan ensiksi tuohon sen reijän, niin sen jälkeen saadaan pantua tuo tuohon niin hollille kuitenkin. No niin, ensimmäinen reikä porattu. Seuraavaksi jyrsitään tuosta vähän tasaisemmaksi, että tuo osa, tuo tuossa menee tuosta tuonne läpi. Ja ei varmaan ole ihan hyvä tätä tässä alumiinipölyssä hirveästi säilyttellä, niin pannaan se nyt tuonne vähän kauemmaksi. Mutta seuraavaksi jyrsitään tuo tasaiseksi tuosta. Ja siihen me käytetään Dremelia. No niin, seuraava vaihe on nyt tehty. Eli tuo on nyt jyrsitty sen verran, että se mahtuu menemään tuo osa. Ja nuille pitäisi nytten reijät tehdä kans. Eli minä merkkailin ne tuohon. Ne on pikkusen ylempänä kuin mitä nuu on. Minä nyt lyön tällä tampilla tuohon jäljen ja kokkelen porata tuolla 4 mm poralla siihen reijät. Ja ne pitäisi tulla suunnilleen oikeisiin kohtiin. Sen jälkeen meidän pitää tehdä tämmöiset samanlaiset upotukset kuin nuo on. Se oli vissiin 10 millin pora. Joo, eli 10 millä tehdään sitten tuohon upotus ja noihin kanssa. Mutta ensiksi vetään nyt sillä 4 millillä ja sen jälkeen tehdään ne upotukset. Kokeillaan miten tuo alkaa sopimaan. No niin, me käytiin tuossa autossa kiinni tätä rattia ja se ei mennyt nyt tarpeeksi syvälle minun mielestä tuo se keskiö, eli se jäpi liian ylös ja se ei silloin toimi, se nuo vilkkujen palautukset ei toimi. Tähän täytyy nyt, minä merkkasin tuohon, täytyisi tehdä tuommoinen suhtkoht samalla, että se menisi pikkusen syvemmälle, se ottaa nyt tähän kiinni. Niin kokeillaan nyt jyrsiä siihen semmoinen jonkunlainen ura, jos se menisi sen verran syvemmälle. Se ei tarvitse mennä kuin ehkä millin tai pari syvemmälle, niin se sen jälkeen toimii. Ja se tulee suorempaankin tuo systeemi, mutta katsotaan, kokeillaan semmoista juttua. No niin, nyt olisi kaikki jyrsimiset tehty, mitä tuohon rattiin tarvitsee tehdä, ja reijän muutokset ja sun muut. Eli käydäänpä ne nyt läpi. Tuo reikä saa olla ihan siinä, missä se on. Minä vaan porasin 4 millisellä
terällä siitä läpi, kun nämä kiinnityssysteemit on nelimilliset. Ja sitten me otin tuosta vähän tuollaisella tasaisella päällä tavallaan alemmaksi tuota. Me ensiksi porasin ja sitten veivasin tuolla Dremelillä sitä alemmaksi tai tavallaan tasaisemmaksi sitä reikää. Sitten nuore ei ole tehty sama juttu, mutta niitä pitää siirtää pari milliä ylemmäksi. Ja sen mietin tämmöisellä päällä. Ja mulla on tosiaan tuollainen satsi, minkä mä oon joskus ostanut Piilteemasta, missä on näitä päitä, useampia Dremeliin käypäisiä päitä. Ja tälle piti porata reikä tuohon tältä puolelta. Sitten tämä toinen puoli näyttää tältä. Eli tähän oli pakko jyrsiä tuommoinen lovi, niin kuin siinä on siinä alkuperäisessäkin ratissa. Plus porata tuohon reikä. Ja tämänkin mie porasin reijän läpi ja isonsin sitten tuolla Dremelillä semmoiseksi, että se menee se liitin läpi siitä. Ja tuohon tulee toinen reikä, joka menee tai vaatii se sen punainen tappi, mikä vapauttaa sitä ABS-kehää tavallaan siinä ABS-ko airbag-kehää. Ja sitten noita pitää jyrsiä muutama milli alaskäsin. Ne on tällä hetkellä nytten aika lailla 4 milliä alaspäin. Mie en tiedä paljon se tuossa oikeassa ratissa on, tai siis alkuperäisessä ratissa on. Alkuperäisessä on 5,5 milliä suunnilleen tuo upotus nuissa. Nämä on nyt sitä 4 milliä suunnilleen. Tämä on 3,4. Sekin on jotakin sen verran suunnilleen. Se ei nyt ole niin. Tärkeintä tässä on nyt vaan se, että se tulee tähän tasoon asti se keskiö. Eli se jää tavallaan makkaa tätä vasten, että se toimii sitten kunnolla nuo miiksen palautukset sun muut. Sen enempää tähän rattiin ei tarvitse itsessään tehdä muutoksia. Sitten se on vaan periaatteessa pultata vaan kiinni tuon. Jos ei omista Dremeliä, tulee olemaan hyvin hankala tehdä tämä systeemi. Eli tuon jyrsiminen on se oikeastaan se suurin ja haastavin homma, ettei käy niin, että vetää se vahingossa. No, tarkenna nyt. Vetää vahingossa tuohon rattiin jälkiä. Kannattaa olla varovainen. Mutta joo, ei siinä. Me nyt pulttaan tuon keskiön kiinni. Sen jälkeen me laitetaan ratti takaisin autoon ja katsotaan, kuinka hyvin se pelaa. No niin, ratti on paikallaan ja panin tuossa airbaginkin jo paikalleen ja sitten katsotaan, syttyykö airbagin valo oikein. Luultavasti se jää palaamaan. Joo, koska me käytin äsken tätä, meidän pitää kuitata nyt tuo airbagin valo tuolta vielä pois. Mutta tyytti toimii ja vilkun palautukset toimii, niin tämä on oikein hyvä. No niin, ja vikakoodit on nyt kuitattu. Se valitti tuosta, että se ei saanut yhteyttä tuohon airbagiin, niin nyt kun pannaan päälle, niin airbagivalon pitäisi sammua. Kyllä, eli kaikki toimii ja vikakoodeja ei tule. Eli pystyy suoraan vaihtamaan tämän ratin tähän ilman airbagin kanssa saikkaamistakin. Se oli oikeastaan siinä. Saatiin asennettua nyt tuo ratti tuohon autoon ja vikakoodestakin päästiin eroon, kun kuitattiin ne. Kannattaa tosiaan muistaa se, että ottaa akunkengän irti, eikä pane sitä takaisin ennen kuin kaikki johot on paikallaan. Muuten se antaa tuo auto vikakoodia siitä airbagista, ja siitä ei pääse eroon millään muulla kuin kuittaamalla se. Ja jos se kuittausvehkeitä ei ole itsellä, niin se on aika hankala suorittaa sitten. Ja kannattaa varautua, että tuota alumiinipölyä tulee aika paljon. Mulla on nyt joka paikka täynnä täällä tuota alumiinisilippua. Täytyy alkaa sitä nyt tässä siivoamaan pois. Mutta tuota,
Jos ei Dremeliä omista tai tuommoista käsijyrsintä konetta, niin aika hankala on suorittaa nuo jyrsinnät, mitä siihen pitää tehdä. Tietenkin ne pystyy varmaan viilallakin tekemään nuo hommat, mutta huomattavasti helpompi on, kun on tuollainen käsikäyttöinen jyrsintäpekotin, millä jyrsiä nuo ylimääräiset pois. Porakonekin on ihan hyvä olla olemassa, että saa pieniä alkureijät ja muut tehtyä siihen. Mutta ei siinä, ei tämän kummempi homma loppujen lopuksi ollut. Aikaa se vieppi aika paljon, mutta kohtuu helppo systeemi tehdä. Mutta ei siinä. Tämä oli tässä ja katsotaan sitten seuraavaan videon merkeissä jonkun tovin kuluttua. Ei muuta kuin morjes!